Hyvää aamupäivää kaikille teille paikalla oleville ja hyvää aamupäivää kaikille teille, jotka seuraatte striimin takana tätä tilaisuutta. Tänään on se päivä, jolloin Väestöliitto julkaisi 16 vuoden tauon jälkeen väestöpoliittisen raportin. Tämä raportti on mittava ja pohtii kestävän väestönkehityksen Suomea. Raportissa esitetään myös 10 tavoitetta ja suositusta Suomen väestölle ja väestöpolitiikalle. Suomi on aika merkittävällä tavalla erilainen nyt, kun se oli edellisen raportin aikaan vuonna 2004. Silloin syntymys Suomessa oli eurooppalaisittain korkea. Nythän me tiedetään, että jotain on sille asialle tapahtunut. Lasten saamisessa ja syntyvyydessä tapahtui merkittävä ja dramaattiseksikin luonnehdittu muutos 2010-luvulla. Tämä kehitys pakottaa meidät kysymään, että miten me turvataan tämä hyvinvointivaltio ja miten oikeastaan hyvinvointivaltion nimeltä Suomi luonne on muutoksessa ja muuttuu. Mikä on se tulevaisuuden Suomi, jota kohti me väestöpoliittisesti kuljetaan? Aiemman väestöpoliittisen raportin aikaan myös muuttoliike Suomessa näytti aika erilaiselta kuin nyt. Se oli oikeastaan vain kolmanneksen nykyisestä ja maahanmuuttoa toivottiin vuonna 2004 lisää. Sitä tulikin ainakin jossain mittakaavassa. Nettomuuttovoitto on kasvanut vuodessa 5 000 henkilöstä 15 000. Tänään meillä on täällä tilaisuus, jossa 1,5 tunnin ajan meillä on väestöpolitiikan kannalta keskeisiä Suomen asiantuntijoita ja parhaita asiantuntijoita täällä keskustelemassa. Mä olen Helsingin Sanomien päätoimittaja Anu Ubaud ja pyrin ruokkimaan asiantuntijoiden debatteja olennaisilla kysymyksillä väestöpolitiikasta. Te voitte, kaikki paikalla olijat ja striimin takana olevat, voitte osallistua keskusteluun Twitterissä, ja se on erittäin toivottavaa. Laittakaa kommentteja ja kysymyksiä hashtagillä Suomen idea. Ja myös tämän tapahtuman viestiseinällä osoitteessa viestiseinä.fi kautta Suomen idea voi osallistua. Te striimin kautta osallistuvat voitte lähettää viestejä siis suoraan tapahtumasivulle. Ja me toivotaan myös teidän tässä kohta piakkoin vastaamaan siellä kysymykseen, mistä kysymyksestä teidän mielestä pitäisi juuri nyt Suomessa väestön kannalta puhua enemmän. Eli mikä on Suomen väestökehityksen kannalta olennaisin kysymys, siihen on sivulla esitetty vaihtoehtoja ja me palataan tuota pikaa vastauksiin. Jahka olette äänestäneet ja kuullaan, mitä teillä on ajatuksia ja sanottavaa. Tässä kohtaa mä toivotan tervetulleeksi lavalle Väestöliiton toimitusjohtajan Eija Koivurannan. Me kuullaan tarkemmin, mitkä on Väestöliiton nämä 10 mainittua suositusta ja tavoitetta Suomelle. Tervetuloa. No, kiitoksia Anu ja sydämellisesti tervetuloa kaikki tähän väestöpoliittiseen keskusteluun, kaikki te, jotka olette täällä paikalla ja kaikki, jotka olette läsnä etänä. Ja juuri nyt toivotan tervetulleeksi myös arvoisan ministerin mukaan tähän keskusteluun. Aamu-TVn lähetyksessä aikaisin tänään aamulla minulla oli mahdollisuus taksilla poistua sieltä tilaisuudesta ja taksinkuljettaja sitten sanoi, kun siinä oli Yleisradion uutiset päällä, niin sanoi, että nyt on kyllä todella jännittävä uutinen, että jos mitään ei tehdä, niin Suomen väestö vähenee 100 000 vuoteen 2050 mennessä. Ja muutenkin hän toi esiin sen, kuinka nyt on ollut kyytien puolesta aika hiljaista. Eli hän oli tämmöinen, sanoisinko, 60 oleva mieshenkilö, ajatteli, että tämä väestökysymys on todella tärkeä. Se on myös semmoinen, missä meillä kaikilla varmasti on paljon omia näkemyksiä ja kokemuksia. Mutta miksi Suomi tarvitsee väestöpolitiikkaa? Täältä näin. Näin. Eli ajatellaan, niin kuin tässä jo sivuttiin tätä kysymystä, Suomen väestö on murroksessa. Syntyvyys on pudonnut, nettomaahanmuuttoa on aiempaa enemmän, väestö ikääntyy ja eriarvoisuus väestöryhmien ja alueiden välillä lisääntyy. Ja tämä murros vaikuttaa Suomeen, niin kuin se vaikuttaa väestömurrokset muualla maailmassa, muihin maihin, koko maapalloon. Niin tämä vaikuttaa Suomen ekologiseen, inhimilliseen ja taloudelliseen kestävyyteen.
ja ajatellaan, että väestöpolitiikalla voi hallita väestömurroksia ja niiden vaikutuksia hyvinvointiin. Tämän ajan väestöpolitiikka on nyt se, mistä me puhumme, ja se on eri asia kuin väestöpolitiikka on ollut joskus aiemmin. Meidän viime väestöpoliittisesta ohjelmasta on kulunut vuosia, 17 vuotta vai montako siitä saatiin, mutta Väestöliitto ei ole levännyt laakereillaan väestökysymyksessä, vaan tämä väestökysymys nivoo yhteen meidän toimintamme. Työ on ihmisoikeusperustaista ja ihmisoikeudet ovat myös se lähtökohta, mistä näitä väestötavoitteita voidaan vain rakentaa. Teemme tutkimusta syntyvyydestä, perheellistymisestä, läheisistä ihmissuhteista, seksuaalisuudesta. Tuemme työllämme käytännön palvelutyöllä perheiden, lasten, nuorten ihmissuhteita ja hyvinvointia, myös maahanmuuttajatyö. Maahanmuuttaneiden aseman kohentaminen kuuluu työlistallamme. Vaikutamme sitten yhteiskunnassa perheiden, lasten ja nuorten yhdenvertaisuuden puolesta ja työelämän rakentamiseksi perheystävälliseksi. Olemme YK:n väestörahasto UNFPAn yhteistyökumppani ja puolustamme kehitysyhteistyöhankkeissa ja kehityspolitiikassa seksuaali- ja lisääntymisterveyttä ja oikeuksia. Ja tämä väestöpoliittisen ohjelman teko alkoi siis 2018. Meillä on yhteistyökumppanina ollut tässä työeläkevakuuttajat Tela, jolle halutaan tänään kaikki antaa iso kiitos, sillä ilman Telaa emme olisi tässä juuri näin tänään. Ja meillä oli keskustelusarja ja tässä raportissa on kootu sitten haastavat, luettavat, erittäin syvällisten asiantuntijoiden artikkelit viidestä teemasta. Ja nämä suositukset, mitä tänään annetaan, ne ovat Väestöliitto ry:n hallituksen hyväksymät ja meidän puheenjohtajamme Maria-Kaisa Aula istuu tuolla hieman taempana. Ja lopputuotoksena on tämä raportti. Ohjausryhmä meillä oli, joka seurasi ja ohjasi tätä prosessia ja Maria-Kaisa sitä veti. Ja Tiia Sorsa, joka toimitti tämän raportin, toki on kiitokset myös ansainnut. Toki koko ohjausryhmä, mutta Tiia on oikein tämä ollut väestöraportin vuosi Tiialle, tai vähän pitempinkin rupeama. Sitten me asetettiin nämä 10 tavoitetta Suomen väestölle. Ja sopivan kokoinen Suomi ei kutistu vielä, valitsimme otsikoksi, että mikä oli se sopivan kokoinen Suomi. Koko maailman väestönkasvun on ennustettu taittuvan tämän vuosisadan aikana. Ja myöskin Suomen väestönkasvu voi kääntyä jo seuraavalla vuosikymmenellä laskuun. Emme sinänsä pidä tätä, että tällä vuosisadalla lähdettäisiin alenevaan väestökehitykseen. Emme pidä sitä periaatteessa sinänsä ongelmana, mutta kuitenkin päädyimme keskustelun kautta siihen, että asetimme tälle väestölle kasvutavoitteen niin, että ajattelemme, että houkutteleva ja dynaaminen yhteiskunta tällä hetkellä näiden monien haastavien muutosten edessä, olemme esimerkiksi näiden ympäristön tuomien muutosten edessä, niin tässä väestöllisesti tiheät kasvukeskukset, me tarvitsisimme nyt niitä ja tällaista elinvoimaa yhteiskuntaamme. Ja mikäli sitten vuosittainen väestönkasvu olisi jatkossakin, eli se ei pysähtyisi eikä alenisi, jos se olisi noin 0,3%, niin silloin vuonna 2050 Suomessa olisi noin 6 miljoonaa asukasta. Eli maltillista väestönkasvua pidämme perusteltuna seuraavien vuosikymmenten aikana. Ja sitten toinen näkökulma on tämä ekologinen kysymys, joka myös on hyvin haastava ja vaativa ja herättää ajatuksia ja mielipiteitä. Ja monenlaista myös tutkijan ääntä voidaan tässä kuulla. Eli tasapainoinen väestön kehitys on ekologisesti kestävää.
että on kiistatonta, että 2020-luvun väestöpolitiikka perustuu kestävän kehityksen tavoitteisiin, jotka YK:ssa maailman valtioiden päämiehet ovat allekirjoittaneet. Noin. Hyvä, kun sanoit. Eli tasapainoinen väestön kehitys. Se edellyttää paljon tärkeitä, isoja, vaikeita poliittisia, taloudellisia ja siitä aiheutuu myös sosiaalisia muutoksia. Väestöliitto on omassa toiminnassaan pitkään vuosikymmeniä aktiivisesti edistänyt naisten oikeuksia ja globaaleja seksuaali- ja lisääntymisoikeuksia ja ne ovat yksi maailman väestönkehityksen kulmakivi. Tiedämme, että naisten koulutuksen ja perheiden lapsilukutoiveiden, omien toiveiden tukeminen on tehokkaimpia keinoja hidastaa maailman väestökasvua. Ja ajattelemme, että nämä sosiaalinen ja taloudellinen kestävyys ovat riippuvaisia ekologisesta kestävyydestä. Kaikki ovat vuorovaikutuksessa ja ilmastokriisi voidaan torjua hyvinvointitalouden ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puitteissa demokraattisesti ja pahentamatta yhteiskunnallista eriarvoisuutta. Me EU:ssa puhutaan reilusta siirtymästä vihreään talouteen. Ja tämä on yksi tärkeä näkökulma, nämä lapsinäkökulma tähän vihreyteen, vihreään talouteen. Ajattelemme, että lasten saanti ei ole ilmastouhka, vaan takuu paremmasta tulevaisuudesta. Lapsimyönteisyys kuuluu yhteisöllisesti ja ekologisesti kestävään Suomeen. Ja sitten syntyvyyden nousu on Suomessa tavoiteltava asia. Tällä hetkellä Suomen syntyvyys on EU:n keskimääräistä tasoa alhaisempi ja kokonaishedelmällisyys, joka heijastaa oletettua keskimääräistä lapsilukua naista kohti vuositasolla, oli 2019 1,35 maailmankin mitassa alhainen. Ja myös tämä lopullinen lapsiluku näyttäisi olevan laskussa. Ja näin ollen sosiaalisen ja taloudellisen kestävyyden kannalta Väestöliiton näkemys on, että olisi suotavaa, että tämä kokonaishedelmällisyys nousisi Suomessa 1,9 lapseen. Se sinne, mistä se on alas tullut nyt viimeisten 10 vuoden aikana. Ja tässä meillä on sillä tavoin tavallaan, voisiko ajatella pelivaraa, asettaa tämä tavoite, sillä ihmisten lapsitoiveet, jos ne toteutuisivat, niin olisimme hyvin lähellä tätä, tai saavuttaisimme tämän 1,9 kokonaishedelmällisyystason. Ja yksilötasolla, perheiden, yhteisöjen tasolla ajattelemme, että ihmisiä on tuettava saamaan niin monta lasta kuin he itse toivovat. Ja tämä on juuri se, mihin äsken jo viittasin. Eli ero toivotun ja toteutuneen lapsiluvun välillä pienenisi. Se on meidän lapsilukutavoite. Et nykyisin suomalaiset toivovat keskimäärin noin 2 lasta, vaikka tämä toteutunut lapsiluku on alhaisempi ja todella uhkaa nyt jäädä kovinkin paljon tästä toiveesta. Mutta lisääntyminen ei ole velvoite eikä oikeus. Lapsia ei hankita, lapsia saadaan. Ja myös lapsettomuus on yhtä hyväksyttävä valinta. Tämä nousee siitä ihmisoikeusperustaisuudesta, jonka aluksi toin esiin toiminnan perustana. Perhesuunnittelu on se väline yhteiskunnassa, jolla voidaan tätä lapsitoiveen toteutumista tukea ja ohjata. Ja on tärkeää, että tämä perhesuunnittelu ottaa huomioon niin ehkäisyn kuin myös hedelmällisyyttä koskevan neuvonnan. Ja jotta tämä
toivottu lapsimäärä voitaisiin saavuttaa, niin tarvitaan monenlaisia toimenpiteitä, paitsi tätä perhesuunnittelua ja sen modernisointia ja monipuolistamista, tarvitaan hedelmöityshoitoja ja me tarvitaan myös lapsiperheiden toimeentulon ja hyvinvointipalvelujen vahvistamista. Ja sitä, että me varmistamme, että lainsäädäntö suojaa perhesuhteita kaikissa eri perhemuodoissa. Eli perheiden moninaisuus ja sen hyväksyminen ja sen esille tuominen on myös yksi, josta ajattelemme, että se edistää tätä lapsimyönteisyyttä ja rohkaisee lapsitoiveiden täyttämiseen yhteiskunnassa. Ja sitten hyvät ihmissuhteet ovat kansanterveyden ytimessä. Meillä kansanterveyteen kuuluu, sitä voidaan edistää vaikka syömällä terveellisesti, nukkumalla riittävästi tai liikkumalla aktiivisesti, mutta Väestöliitto haluaa nostaa terveyden ulottuvuutena nämä ihmissuhteet. Terveyden ja kuolleisuuden kohdallahan Suomi on onnistunut vähentämään eriarvoisuutta eri väestöryhmien välillä, mutta edelleen tulo- ja koulutusryhmien ja alueiden ja sukupuolten välillä on suuria eroja. Ja myös ihmissuhteiden rakentamisessakin tiedetään, että niissäkin on eroja, yksinäisyys tai parisuhteen muodostaminen. Siellä saattavat nämä samat erot heijastua ja näihinkin me voimme luoda toimenpiteitä, joilla näihin voidaan vaikuttaa. Ja toki tämä ihmissuhteiden alue on myös sellainen, johon kolmas sektori ja järjestöt, tähän meillä on paljon annettavaa. Ja perheystävällisyys koskee kaikkia. Tämä on yksi aivan olennainen avain tämän yhteiskunnan perhemyönteisyyden kasvattamisessa. Sosiaaliturva on tärkeä, hyvinvointipalvelut ovat tärkeät, mutta työelämässä sinne ei valtion ohjaava käsi aina kovin pitkälle ehkä ulottu, mutta siellä yksikin jokainen työyhteisö voi keskenään löytää ratkaisut perheystävällisyyden rakentamiseksi ja toki sitä voidaan tehdä työmarkkinatoimin ja myös julkisen sektorin ohjauksella. Tähän liittyy myös uudet työnteon muodot, ajallinen joustavuus ja etätyöt, jotka nyt koronan aikana on oltu nousseet keskusteluun niille toimialoille, missä se on mahdollista. Ja tässä yhteydessä ei voi olla mainitsematta, että raskaussyrjintään ja perhevapaasyrjintään on saatava nollatoleranssi. Ja sitten tähän maahanmuuttoon. Päädyimme siihen, että monipuolisessa väestörakenteessa työikäisten osuuden kasvattaminen tarvitsee paitsi tätä syntyvyyden kasvua, niin myös muuttovoittoa tarvitsemme. Koko maailma on murroksessa siinä mielessä, että maahanmuutto vauraisiin maihin on kasvamassa. Ja tämä kehitys ei ole ongelmatonta. Se vaatii avoimuutta, rohkeutta ja sopeutumista. Se vaatii sopeutumista tulijoilta ja se vaatii sopeutumista ja uuden oppimista myös vastaanottajilta. Tarvitsemme kansainvälistä rekrytointia, tarvitsemme kansainvälisiä opiskelijoita ja haluamme, että perheenjäsenet, joiden jos Suomessa asuu tai suomalaisilla on perheenjäseniä muissa maissa, niin he saavat nykyistä helpommin mahdollisuuden tulla Suomeen. Olivatpa he sitten, olipa kyse sitten humanitaarisen suojan kautta Suomeen tulleista tai sitten kenestä tahansa maahantulijasta. Myös ehdotamme pakolaiskiintiön kaksinkertaistamista, eli nyt meillä on 750 pakolaista vuodessa otettu ja sitten me ajatellaan, että se voitaisiin nostaa kaksinkertaiseksi viimeisen 10 vuoden aikana. Pakolaisten määrä maailmassa on kaksinkertaistunut ja oliko se vain 15% näistä pakolaisista on tullut tämmöisiin vauraisiin hyvinvoiviin maihin, eli heikommin toimeen tulevat maat ovat kantaneet päävastuun. Mutta sen jälkeen, kun pakolaiset ovat sitten, tai kuka tahansa maahanmuuttaja, työperusteisesti saapunut
perheen jäsenen luokse tänne asumaan tullut, on tullut Suomeen, niin silloin meillä on se tärkeä kotouttamisen vaihe. Todellakin tämä perhe-elämä oli maahanmuuton syy pitkään, kaikkein tärkein maahanmuuton syy, ja vasta aivan viime vuosina niin työperäinen maahanmuutto on noussut sen rinnalle ja ohi. Kotouttaminen, sen kehittäminen on tärkeää, ja yksi näkökulma, jonka siihen haluamme nostaa, on kieliopinnot kotouttamisessa ja kieliopinnot myös työperäisessä maahanmuutossa niin, että suomen tai ruotsin kielen oppimiseen olisi mahdollisuus. Ja keino olisi se, että tämä koulutus pidettäisiin maksuttomana ja annettaisiin maksuttomana tietyn ajan myös työssä käyville. Ja jotta tämä väestöpolitiikan kysymyksen asettelu ei jäisi liian niin kuin vain muutamaan näkökulmaan, niin on vielä tämä aluekehitys, Suomen sisäinen kehitys. Eli Suomella on hyvin alhainen väestötiheys, ja se on iso haaste yhteiskunnassamme. 2000-luvulla maan sisäinen muuttoliike on kiihtynyt ja kasvattanut alueiden välisiä eroja entisestään. Ikääntyminen vie jotkut kunnat siihen tilanteeseen, että joudumme arvioimaan uusia ratkaisuja, miten kunnat selviävät tehtävistään, ja yksi ratkaisuhan on kypsymässä sote-uudistuksen myötä. Mutta yli 70% suomalaisista asuu kaupungissa tai niiden kehyskunnissa, ja erityisesti alle 30-vuotiaat nuoret suomalaiset muuttavat kaupunkeihin ja korkeammin koulutetut muita useammin. Ja nyt trendien vastapainoksi on pieniä signaaleja siitä, että tämä monipaikkaisuus alkaa nousta ja kiinnostusta muuttaa asumaan myös pienempiin keskuksiin tai kaupunkien lähistölle tai harvemmallekin maaseudulle, niin sellaisia on olemassa, ja tätä kehitystä tukisimme sillä, että aluepolitiikalla edistettäisiin työn ja asumisen monipaikkaisuutta, monimuotoisuutta, ja pyrittäisiin sitä kautta elinvoimaa tasoittamaan. Ja sitten viimeisenä kannustamme maahanmuuton vähentämiseen niin, että Suomesta ei tarvitsisi muuttaa pois siksi, että ei löydä itselleen tai perheelleen työtä tai opiskelupaikkaa. Kansainvälinen liikkuvuus on positiivinen ilmiö. Me tarvitsemme kansainvälistä vuorovaikutusta, mutta me toivotaan, että niitä esimerkiksi nuoria, jotka käyvät ulkomailla töissä tai opiskelemassa, niin Suomi olisi heille niin kuin toivottu paluu muuton paikka. Eli toivotaan paluumuuttajia ja toivotaan, että ehkä osa niistä, jotka nyt lähtee työnhakuun muualle, niin voisivat jatkaa asumista Suomessa. Ja tiivistämme tämän väestöpolitiikan siihen, että tarvitaan maltillista väestönkasvua, jotta ihmisten ja kansakunnan hyvinvointi säilyy ja vahvistuu, ja tarvitsemme sitten tätä henkilökohtaisen potentiaalin ihmisten hyvinvoinnin vahvistamista koko sille kaikille väestöryhmille, jotka meillä on. Ja tähän liittyy se ihmissuhteiden vahvistaminen. Ja viimeiseksi globaalin vastuun ja yhteistyön näkökulma. Meidän pitää edistää inhimillistä, ekologista ja taloudellista kestävyyttä tasapainoisesti ja kunkin maan tilanne ja olosuhteet huomioon ottaen. Ja tässä Suomella on mahdollisuus vaikuttaa kansainvälisen politiikan ja innovaatioiden kautta myös laajemmin kuin omassa maassamme. Kiitoksia. Ehkä täällä on vielä näiden kaikkien kirjoittajien nimet, iso joukko, ja Tela siellä meidän kumppanina. Että vielä kerran kiitos myös kaikille kirjoittajille, ja lisätietoja raportista sitten saa meiltä
tekijöiltä. Kiitos. Kiitos Eija. Jatketaan kohta näistä 10 tavoitteesta eteenpäin kohti valtiovarainministeri Matti Vanhasen puheenvuoroa, mutta mä tuossa aluksi sanoin, että teillä striimin kautta osallistuvilla on mahdollisuus tämän tilaisuuden tapahtumasivulla äänestää, että mikä teidän mielestä on kaikkein olennaisin ja tärkein kysymys Suomen väestökehityksen kannalta tällä hetkellä. Me voitaisiin pamauttaa se äänestystulos tänne näkyville. Aika tasaiset lukemat on, mutta siellä näyttää prosentuaalisesti, meinasin ensin ruveta lukemaan kohdasta A, mutta siellähän itse asiassa pompsahtaa kohta E, väestön hyvinvointi kaikkein tärkeimpänä, ja sitten siinä on aika 3 ensimmäistä, syntyvyyden nostaminen maahan ja maasta muutto ja ekologinen kestävyys on aika likellä toisiansa. Menikö väärin? Ei. Ahaa, nyt vaihtuu. Ihmiset rupesivat kiivaasti äänestämään lisää, mutta väestön hyvinvointi edelleen näyttää vetävän siellä. Se on kiinnostavaa. Jatketaan tästä kohti valtiovarainministeri Matti Vanhasen kommenttipuheenvuoroa. Ehkä samalla kuullaan, että mitä itse olisit rankannut näistä tärkeimmäksi. Tervetuloa. Joo, hyvät väestöpolitiikasta kiinnostuneet kuulijat, mä osallistuin tähän äänestykseen etukäteen, että jos toi julkisen talouden haasteet olivat 10%, niin tarkoitti sitä, että äänestykseen oli siihen mennessä osallistunut 10 henkilöä, ja siellä oli yksi ääni oli tälle, ja nyt se tulos kehittyy. Jo, kiitos Väestöliitolle ohjelmatyöstä. Se haastaa päättäjiä katsomaan pitkälle ja strategisesti. Nyt elämme väestön vallankumouksen vuosisataa, kuten arvovaltainen lääketieteen lehti The Lancet äskettäin meitä muistutti. Väestö ikääntyy, syntyvyys laskee ja elinikä pitenee valtaosassa maailman maista. Koko maailman väestökasvu ennustetaan taittuvan mahdollisesti jo 70-luvulla. Suomessa kohtaamme nämä muutokset kärkijoukoissa. Niin Suomen kuin EU-maiden yhteinen luonnollinen väestönkasvu on viime vuosien aikana loppunut. Kansalaisia syntyy vähemmän kuin kuolee. Ilman maahanmuuttoa Suomen väestö kutistuisi jo nyt. Tilastokeskuksen ja EU:n väestöennusteiden mukaan Suomessa väestönkasvu saattaa taittua jo seuraavalla vuosikymmenellä, mikäli nykyiset väestötrendit jatkuvat. Siksi on erittäin hyvä hetki keskustella siitä, mikä on suotava ja toimiva väestön koko ja rakenne, miten muutoksiin sujuvasti sopeudutaan ja mihin väestötrendeihin voidaan kenties proaktiivisesti vaikuttaa. Kyse on hyvin pitkäjänteistä kysymyksistä. Vaikutukset ovat hitaita. Vaikutus työllisyyteen on ehkä vasta 20 vuoden viiveellä. Mutta kyllä, kun tässä pari vuotta sitten syntyvyys taisi kerralla tippua viidenneksellä, niin totesin, että 6-7 vuoden päästä niin meillä on sitten viidennes vähemmän ekaluokan opettajia ja luokkia. Hirvittävän nopea reagointikykyä edellytetään, ja en usko, että se aivan noin edes menee. Myös tekemättä jättämisen vaikutukset näkyvät, ja niitä on todella vaikea korjata. Suomi on pieni kansakunta, jossa ei ole varaa väestöpoliittiseen ajelehtimiseen. Väestön määrä, ikärakenne sekä hyvinvointi ja osaaminen vaikuttavat olennaisesti kansantalouden kasvumahdollisuuksiin. Nyt julkistava ohjelma antaa siksi erinomaiset eväät laajempaankin yhteiskunnalliseen keskusteluun. Myös EU:ssa väestöpolitiikka on noussut komission esityslistalle. Kesällä ilmestyi EU:n tuore väestökehityksen raportti. Alueellisen väestökehityksen kärjistyminen ja sen ratkaisut ovat esille EU:n alueiden komiteassa. Ikääntymisestä on tulossa ensi vuonna vihreä kirja. Uutta kiinnostusta näyttää Euroopan parlamentissa olevan paitsi kaupungistumisen, myös harvaan asutun maaseudun ongelmiin. Suomessa pääministeri Marin asetti keväällä väestöpoliittiseksi selvityshenkilöksi Anna Rotkirchin, jonka työ valmistuu alkuvuodesta 2021. Painopiste on tässä etenkin syntyvyyden muutosten taustatekijöissä ja niihin vaikuttamisessa. Hyvä näin, nimittäin
edellinen perusteellinen väestöpolitiikan linjaus tehtiin hallitustasolla 17 vuotta sitten ensimmäisellä pääministerikaudellani. Valtioneuvosto antoi vuonna 2004 eduskunnalle tulevaisuusselonteon väestökehityksestä, väestöpolitiikasta ja ikärakenteen muutokseen varautumisesta. Jo sen yhteydessä korostimme, että väestöongelmat ovat niitä harvoja tulevaisuuden kysymyksiä, joista voidaan jo nyt tietää melko paljon. Tämä pätee edelleenkin, vaikka monien muiden megatrendien muutostahti on kiihtynyt. Tuolloin tuon selonteon havainnot väestön kehittymistä olivat ehkä tärkein yksittäinen ponnin sille, että 2 vuotta myöhemmin hallitus käynnisti Paras-hankkeen, joka on jalostunut sitten sote-hankkeeksi ja sitä hanketta edelleen valmistellaan. Eli näillä havainnoilla saattaa olla merkittäviä vaikutuksia muuhunkin politiikkaan. 16 vuoden aikana moni asia on myös muuttunut. Erityisesti Suomen syntyvyyden pitkä lasku viime vuosikymmenen aikana tuli sittenkin yllätyksenä. Samalla teknologian kehitys on ollut nopeaa ja ilmastokriisi sekä YK:n kestävän kehityksen tavoitteet asettavat uusia puitteita myös väestöpoliittiseen keskusteluun. Väestöliiton uudessa ohjelmassa pohditaan väestönmuutosta Suomessa niin perinteistä kuin uusista näkökulmista. Emme voi tosiaan enää puhua kestävästä väestörakenteesta ajattelematta ekologista kestävyyttä. Suomessa kysymys ei ole kuitenkaan siitä, että lasten määrä olisi ekologinen ongelma, vaan tärkeintä on se, miten yhteiskuntamme rakennamme ja millaiset kannusteet luomme hiilineutraaliin talouteen ja tuotantoon. Lapset ja nuoret pikemminkin kirittävät meitä aikuisia ja päättäjiä fiksuihin toimenpiteisiin niin kodissa kuin yhteiskunnassa. Toki myös koronaepidemia on opettanut meille uusia asioita. Kaikille suomalaisille kokemus omista läheisistään, naapurustosta ja ihmissuhteiden arvosta korostui ennennäkemättömällä lailla kevään poikkeustilan aikana. Suomen väestö osoitti pandemian aikana vahvuutensa. Selvisimme niin hyvin muun muassa siksi, että pitkäkestoinen kansanvalistus, kansanterveystyö ja terveydenhuollon kehittäminen on tuottanut tulosta. Suomalaiset ovat oppivaisia ja joustavia. Kansanterveys ja hyvinvointi kulkevat kestävän kansantalouden ja julkisen talouden kanssa käsi kädessä. Tämä ei koske vain koronaa, vaan myös muita aikamme suuria haasteita, mukaan lukien väestön ikääntyminen. Esimerkiksi mitä paremmin pystymme edistämään hyvinvointia työelämässä ja muussa arjessa sekä ehkäisemään kansansairauksia, sitä hitaammin sote-menot kasvavat tulevina vuosina. Hyvät kuulijat, muutama sana valtiovarainministeriön näkökulmasta. Ministeriö julkaisi kesällä tuoreen kestävyysvaje-ennusteen. Se tarkoittaa julkisen talouden tulojen menojen ennustetusta kehityksestä lähivuosikymmenten aikana. Menojen ja tulojen välinen kuilu tämän vuosikymmenen lopulla on 4,5% vuosittaista kansantuotteesta. Se tarkoittaa rahassa, että noin 5 miljardia olisi menoja vähennettävä ja tuloja lisättävä, jotta valtion velkaantumisen kasvu loppuisi. Tällöin velan suhde bruttokansantuotteeseen vakautuisi noin 75% tuntumaan. Jos haluaisimme tulot ja menot tasapainoon, pitäisi umpeen kuroa 2 verroin, eli noin 10 miljardia. Se on hyvä suhteuttaa valtion 60 miljardin vuosittaiseen budjettiin. Ministeriön kestävyysvaje-ennusteen sanoma kiteytyi väestöön. Väestön ikääntyminen kasvattaa hoiva- ja eläkevuosia lähivuosikymmeninä. Samaan aikaan työikäisen väestön väheneminen heikentää kasvumahdollisuuksia ja nakertaa veropohjaa. Hyvinvoinnin ja ympäristön kannalta tarvitsemme kuitenkin teknologisen uudistumisen kautta riittävää talouskasvua ja pärjäämistä kansainvälisessä kilpailussa. Riittävä kasvukyky syntyy edelleen tuottavuuden kehityksestä ja riittävästä työvoiman ja työnteon määrästä. Siksi työvoiman tarjonnan riittävyydestä on huolehdittava, ja eliniän pidentyessä työuraa on kyettävä vastaavasti pidentämään. Tulevaisuus tuo ehkä digitaalisuuden ja robotiikan myötä muutosta tähän yhtälöön, mutta yhä nyt olemme sidoksissa tähän tuottavuuden ja työn sidokseen. Siksi
varhaista eläköitymistä on vähennettävä ja ihmisiä saatava jaksamaan työelämässä pidempään. Työelämässä jaksamiseen liittyy myös Väestöliiton ohjelman tärkeä nosto ihmissuhteiden ja arjen hyvinvoinnin merkityksestä taloudelle ja tuottavuudelle. Myös työelämä pitää uudistua niin, ettei työtä ja muuta elämää ja perhettä pidetä toisilleen vastakkaisina asioina, vaan että perheen ja työn voi yhdistää myös silloin, kun omat vanhemmat ovat hoivan tarpeessa. Toki myös väestön koulutuksen ja osaamisen tasolla on merkitystä. Siksi esimerkiksi oppivelvollisuuden laajentaminen on saanut myönteistä vastakaikua monilta ekonomisteilta. EU-tasolla on arvioitu, että vähintään toisen asteen koulutustasoa omaava väestö voi seuraavan 40 vuoden aikana kasvaa jopa 50%. Nuorempien sukupolvien korkeampi koulutustaso voi myös vaikuttaa myönteisesti työn tuottavuuteen niin Suomessa kuin koko Euroopassa. Entä sitten syntyvyys? Siitä on käyty jännitteistäkin yhteiskunnallista keskustelua, johon Väestöliiton ohjelma antaa hyvät järkieväät. On tärkeää ymmärtää, että 10-luvulla tapahtuneella syntyvyyden laskulla tulee olemaan pitkäaikaisia vaikutuksia väestörakenteeseen. Kokonaishedelmällisyys ja syntyneiden lasten määrä vähenivät molemmat peräti noin neljänneksellä. Suomi näyttäisi eri syistä joutuneen alhaisen syntyvyyden ansaan. Erilaiset taloudelliset, väestölliset ja sosiaaliset syyt kietoutuvat yhteen. Siksi tästä ansasta pääsy vaatii niin uutta väestöpoliittista ajattelua kuin kokonaisvaltaista perheellistymis- ja perhe- ja lapsipolitiikkaa. Hyviä merkkejä tilastoissa on jo siitä, että syntyneiden lasten määrä on lisääntynyt hienoisesti. Vakiintuuko tämä kehitys? Siihen vaikuttaa varmasti niin talouden elpyminen Suomessa ja maailmalla kuin nuorten aikuisten tulevaisuuden usko ja luottamus. Lisäksi korona-ajan vauhdittaman etätyön myötä ihmisten asumiseen ja asuinympäristöön liittyvät odotukset ovat muutoksessa. Haetaan väljyyttä ja turvallisuutta sekä luonnonläheisyyttä. Etenkin nuoria tuntuu tämä uusi suunta kiinnostavan. Asennoituminen lapsiin ja perheellistymiseen voi muuttua samalla myönteisemmäksi. Usein julkisessa keskustelussa väitetään, ettei syntyvyyteen voisi mitenkään vaikuttaa. Tämä ei kuitenkaan pidä tutkimustiedon mukaan paikkaansa. Tutkimustiedon mukaan antelias perhepolitiikka, erityisesti panostus lasten varhaiskasvatukseen ja varhaisiin vuosiin, voi pitkällä tähtäimellä edistää korkeampaa syntyvyyttä. Mitkään näissä tukijärjestelmissä tai muussa tapahtuneet muutokset eivät kuitenkaan selitä tätä valtavaa pudotusta, joka tällä vuosikymmenellä on tapahtunut. Jotain kulttuurista on ilmeisesti myös tapahtunut. 2010-luvun väestökehityksen haaste eläkejärjestelmällä olisi tässä Väestöliiton raportissa oleva artikkelin mukaan pitkälti ratkaisu. Tämän tasoinen syntyvyys vastaisi myös ihmisten toiveita. Väestöliiton raportissa todetaan, että Suomessa syntyy vähemmän lapsia kuin mitä ihmiset itse toivoisivat. Toivotaan keskimäärin 2 lasta, mutta tulevat ennusteiden mukaan saamaan naista kohti noin 1,6 lasta tulevaisuudessa. Ihmisiä on siis tuettava saamaan niin monta lasta kuin he itse toivovat, toteaa Väestöliitto. Työperäinen maahanmuutto, tuossa näytettiin minuutin aikarajaa. Työperäinen maahanmuutto on tärkeä osa tätä keskustelua. Emme me siitä mihinkään pääse. Ja menen tältä osin vain oikeastaan johtopäätöksiin. Suomi on tunnettu maailman onnellisimpien ihmisten maana, vaikka emme sitä aina itse uskokkaan. Suomessa voi kenestä vaan tulla mitä vaan. Eli täällä voi aivan oikeasti toteuttaa amerikkalaisen tai suomalaisen unelman. Lapsilla on turvallinen koulu ja vapaa-ajan ympäristö. Naiset ja miehet, tytöt ja pojat ovat tasa-arvoisia. Näitä vahvuuksia meidän pitäisi nyt käyttää hyödyksemme. Eikä ehkä aivan heikkoja ole myöskään ne tilastot, jotka koronapandemian osalla näyttävät erilaisia värejä maiden kohdalla. Varmastikin kiinnostusta siitä, että mitä Suomessa tapahtuu, mitä Suomessa tehdään toisin kuin muualla, saattaa olla suuri houkutustekijä. Hallituksella on jo Talent Boost-toimenpideohjelma, jonka tavoitteena on nostaa Suomen houkuttelevuus osaajille ja heidän perheilleen uudelle tasolle. Ohjelmassa painopisteitä
ovat yritysten kasvun ja kansainvälistymisen sekä T&K-toiminnan kärki- ja kasvualojen kannalta olennaiset osaajat, samoin kuin työvoimapulasta kärsivät alat. Tärkeää on se, että osaajat, jotka tänne tulevat työperäisen maahanmuuton merkeissä, voisivat saada erilaiset luvat oleskeluun mahdollisimman nopeasti ja joustavasti. Haluan siis haastaa muita ministeriöitä pohtimaan, miten Suomi pärjää jatkossa kiristyvässä kansainvälisessä kilpailussa osaavista maahanmuuttajista. Esitänkin pohdittavaksi sitä, että Suomessa otettaisiin suunta uudenlaiseen maahanmuuttopolitiikkaan, jossa tarjoaisimme EU:n ulkopuolisille huippuosaajille ja työllistäjille oikotien Suomeen, eli mahdollisuuden oleskelulupaan pikakäsittelyllä. Oikotie voisi olla avoinna seuraava 2 vuoden ajan. Henkilö, joka voi osoittaa merkittävän yritystoiminnan tai työllistämisen potentiaalin tai tutkimusosaamisen, voisi saada pikalinjan oleskeluluvan itselleen ja perheelleen vaikkapa 2 viikossa. Hän voisi vastineeksi sitoutua esimerkiksi opettamaan yliopistossa, mentoroimaan nuoria yrittäjiä tai muutoin hyödyttämään suomalaista innovaatioympäristöä. Uutta ajattelua ja luovuutta tarvitaan myös Suomessa, jotta pärjäämme ikääntyvänä maana ja pystymme pitämään yllä upean hyvinvointiyhteiskunnan. Kiitos Väestöliitolle tästä tehdystä selvityksestä. Lämmin kiitos valtiovarainministeri Matti Vanhanen. Seuraavaksi siirrytään debattikeskustelujen pariin, eli meillä on 2 vartin mittaista keskustelua. Ensimmäiseksi ruvetaan keskustelemaan syntyvyydestä, johon äskeinenkin kommenttipuheenvuoro jo meni melko syvälle, ja mä kutsun tänne lavalle seuraavaksi Väestöliiton Anna Rothkirchin, eli Väestötutkimuslaitoksen johtaja ja tutkimusprofessori, sekä Suomen ympäristökeskuksen Emma Terämän. Emma puolestaan valmistelee kansallista kaupunkistrategiaa valtionvarainministeriössä. Tervetuloa. Syntyvyys, kuten valtiovarainministerikin tuossa viittasi, niin eräänlainen kuuma peruna, ja Anna, sä oot tutkinut aihetta etuperin ja takaperin ja kaikin tavoin, ja ylhäältä ja alhaalta. Mua kiinnostaa ensimmäiset kysyä sulta, että onko perheellistymisestä ja lasten saamisesta tullut jonkinlainen eriarvoistumisen ilmentymä, eli kuljetaanko me kohti Suomea, jossa itse asiassa lasten saaminen onkin vain osan ihmisistä etuoikeus? Kyllä niin voi sanoa. Että tämä syntyvyyden lasku on toisaalta ollut niin kuin tavallaan hirveän samankaltainen, että lapsi on syntynyt vähemmän, niin vähemmän koulutetuilla kuin korkeasti koulutetuilla, niin maaseudulla kuin kaupungeissa, mutta samalla nähdään merkkejä siitä, että ne, joilla menee muutenkin hyvin, taloudellisesti hyvin, työelämässä hyvin, ja myös, nyt puhuttiin paljon ihmissuhteista, niin myös parisuhteessa hyvin, tukea sukulaisilta, niin ne on ne, jotka herkemmin perheellistyy tällä hetkellä. Ja että juuri se, tämä syntyvyyden laskuhan johtuu ennen kaikkea siitä, että esikoisia on syntynyt paljon vähemmän. Se selittää 3/4 syntyvyyden laskusta, niin juuri tämä kynnys perheellistymiseen. Se, että haluanko lapsia milloin, kenen kanssa, milloin on se hyvä hetki, niin tämä on monille suuri haaste, ja näyttäisi, että tämän kynnyksen yli pääsee nyt helpommin. Erityisesti voi sanoa korkeasti koulutetut naiset ja ne, jotka on resurssirikkaat. Kyllä. Emma, avaa meille suuri kysymys pähkinänkuoressa. Miten kaupungistumisen trendit vaikuttaa syntyvyyteen nyt ja tulevaisuudessa? Mitä meidän on olennaista niistä tietää? No, pähkinänkuoressa tämähän on helppo sanoa, että yksiselitteistä vastausta ei tietenkään ole, mutta meistä valmiiksi noin 3/4 asuu kaupungeissa, että kyllähän siellä kaupungeissakin lapsia syntyy. Mutta kuten Anna tässä viittasi tähän lapsiluvun alenemiseen, niin se on itse asiassa tapahtunut ihan tasaisesti joka puolella. Ja kun meillä kuitenkin siellä ihan kaupungin ydinalueilla oli valmiiksi alhaisempi syntyvyys, niin tietenkin tämä kertoo siitä, että tällä hetkellä kaupungeissa syntyy hyvin vähän lapsia.
Ja toisaalta sitten taas juuri nämä ensimmäiset lapset, jotka aikaisemmin ehkä saatiin myös siellä kaupungeissa, niin jos niitä ei saada siellä, niin ei meillä riitä sitten niitä toisia, kolmansia ja neljänsiäkään saatavaksi. Että se on se haaste, että jos tämä kaupungistumistrendi on sidoksissa osaltaan syntyvyyden laskuun ja sen ensimmäisen lapsen saannin haasteeseen, niin silloin tietysti näkövinkkeli ei ole kovin hyvä tulevaan, mutta se ei ole ainoa syy sille syntyvyyden laskulle, eli ei voida siihen niin kuin takertua. Meillä on paljon kaupungissa tapahtumassa tätä niin kuin elämänlaadun paranemista ja huomiota siihen yksilön hyvinvointiin siinä kaupunkimaisessa ympäristössä, ja myös meidän preferenssit on muuttumassa, eli on paljon hyvää tapahtumassa, joka edesauttaisi myös perheiden asumista kaupungissa. No kertokaa, että mitä, jos me ajatellaan, että me tavoiteltaisiin Suomea, jossa kokonaishedelmällisyysluku olisi esimerkiksi tavoitteen mukainen 1,9 tai ehkä 2,1, joka on sitten taas tämän väestön uusiutumisluku, niin mitä pitäisi tapahtua? Nyt on tärkeä, koska tästä me ollaan juteltu ehkä yhteensä niin kuin kuukausikaupalla. Mä ajattelen, että on oikeasti hyvä tavoitella sitä lapsilukua, mitä ihmiset toivoo. Mm-hmm. No onneksi Suomessa, jos ihmiset sais niin monta lasta kuin ne toivoo, me oltaisiin tässä Väestöliiton tavoitteessa, että noin 1,9. Ja se ei ehkä ole hirveän realistinen, mutta sitä voi pitää niin kuin ihan hyväksyttävänä asiana. Et ollaan nyt siinä, ei tarvitse mennä sinne 2,1. Ja sen mukaan siitä väestökasvu joskus taittuu, jolla ei tule paljon enemmän maahanmuuttoa, ja niin kuin hyvä niin, että siitäkin me pohditaan. Miten me mennään siihen? Sillähän tullaan tähän niin kuin standardeihin, mä luulen, koska hyvässä ja pahassa niin vanhemmuus ja perheellistyminen Suomessa on tällä hetkellä hyvin, sitä nähdään hyvin vastuullisena ja isona asiana, että lapset syntyy todella useimmiten niin kuin pohdittuina ja mietittyinä. Ja tämä on lasten kannalta aivan erinomainen asia, että ne saa todella hyviä vanhempia sitten, kun ne syntyy, mutta sitten se tie ja polku voi monelle olla aika haastava. Ja tämähän liittyy kaupungistumiseen ja asuntojen hintoihin ja onko meillä varaa muuttaa, pitääkö jokaisella lapsella olla oma huone, entäs auto, entäs. Ja tässä on nyt yksi aika tärkeä asia, mistä ehkä puhutaan liian vähän, on se, että myös ne ihmiset, jotka haluaa lapsia ja suunnittelee niitä, niin tutkimusten mukaan vaan joka toinen tulee itse saamaan niitä 3 vuoden sisällä esikoisen kohdalla. Että se niin kuin tie toiveesta toteutukseen, se ei ole hirveän helppo. Tämä on se, että jopa sitten on hyvin monet, jotka ei tiedä, että haluaako ne ja suunnitteleeko ne, mutta jopa ne, jotka haluaa ja suunnittelee, niin muutama vuoden sisällä vaan joka toinen onnistuu siinä. Siitä on sekä Väestöliiton tutkimuksia että Euroopan tutkimuksia. Sitä mä haluaisin ehkä tässä korostaa, että kun ollaan kaupungeissa paljon mielenkiintoista, korkeat standardit, korkeat vaatimukset itselleen, niin joo, se on kivinen se tie. Emma. Olisin ehkä jatkanut tästä standardikysymyksestä sen verran, että niin kuin tuossa edellisessä puheenvuorossa kävi ilmi, että ja löytyy raportista sieltä mun luvusta itse asiassa, että rauhallisuus, turvallisuus ja luonnonläheisyys on näitä arvoja, jotka ihmiset niin kuin asettaa myös perheelliset sille ympäristön, niin kuin, tai tavallaan vaatimuksena sille ympäristölle, niin jos me ollaan valmiit tietyllä tavalla jostain standardeista ja niin kuin luopumaan, niin on vähän niin kuin jo näköpiirissä tämmöistä preferenssien niin kuin höltymistä. Et esimerkiksi niin kuin suostutaan jäämään pienempiin neliöihin perheellisenä asumaan kaupunkeihin ja halutaan myös siltä kaupunkimaiselta asumiselta niitä samoja palveluita kuin ei-perheelliset. Eli perheelliset on valmiita käyttämään rahaa myös niin kuin siinä lähiympäristössä niihin kahviloihin ja arvostaa sitä, että niitä on kävelyetäisyydellä. Samoin esimerkiksi se, että kaupungeissa koulu tyypillisesti on vielä kävelyetäisyydellä. Et sekin helpottaa sitä arkea, ettei ole sitä niin kuin jatkuvaa suhaamista. Et on paljon myös niitä asioita, joita me voidaan niin kuin edellyttää ja toivoa ja joista me voidaan nauttia siinä kaupunkiympäristössä myös perheellisenä. Kyllä. Tässähän on paljon, että on hyvin moninaisia syitä sille syntyvyyden laskulle, mutta siinä on tosiaan niin kuin erilaisia standardeja,
sitten on elämäntyyliä, ehkä unelmien muutosta. Miten te ajattelette, että voiko nuorten naisten ja miesten unelmiin ja elämäntapaan ja standardeihin vaikuttaa politiikalla ja miten? Tai voivatko unelmat vaikuttaa politiikkaan? Kyllähän yhteiskuntapolitiikka vaikuttaa yhteiskuntaan. Mutta mä näen sen vuorovaikutuksen. Onko sinulla joku vastaus? Niin. Tämä esimerkiksi, mikä on nyt tullut esille jonkun verran, on tämä niin kuin perhemyönteiset työpaikat. Ja meillä on kuitenkin työpaikat keskittyy kaupunkiseuduille, ja jos halutaan niin kuin asua lähellä työpaikkaa, niin me asutaan silloin siellä. Mutta et myöskin niin kuin tietyllä tavalla se joustavuus siellä työpaikoilla, vaikka nyt niin kuin monipaikkaisuuden sallimiseksi ja tämän tyyppiseen niin kuin joustavuuteen pääseminen, niin sehän voisi niin kuin mahdollistaa sitä, että ei tarvitse niin paljon relaksoida ehkä esimerkiksi niitä asumispreferenssejä, jos toisaalta meidän työpaikat on entistä niin kuin joustavampia ja perheystävällisempiä nyt tässä mielessä myös. Ja tässä on kyllä sellainen niin kuin, tiedon katkos, että työelämän pitäisi paremmin viestittää niistä perheystävällisistä käytännöistä ja mahdollisuuksista, mitä meillä jo oikeasti on. Se on tutkitustikin este monille. Ne pelkää sitä, että se työelämä, niin kun, et lastensaanti merkittävästi haittaa uraa. Ja esimerkiksi sen kaltaisen esimerkki kuin sinä, vaikka niin kun, tai, et jos sitten kuultaisiin enemmän siitä, että on erilaisia tapoja yhdistää työntekoa ja vanhemmuutta, se voi tehdä eri vaiheessa elämää, ja tosi monet onnistuu siinä erittäin hyvin. Ja niin kun Väestöliiton viimeinen perhebarometri, jota Tiia Sorsa myös teki tämän ohjelman ohella, niin siinä nähtiin, että suurin osa pienten lasten vanhemmista on erittäin tyytyväisiä siihen, että miten työtä voi yhdistää perheeseen. Ja tästä pitäisi niin kuin vaan puhua enemmän, siis kaikki on ruusuista, ja meillä pitäisi olla selkeimmät viestit, että tämä on mahdollista. Ja sitten löytää ne kohdat, missä on parannettavaa, ja myös sitten selvemmin niin kuin viestittää siitä, että perheellistyminen on kaikille meille niin kuin toivottava myönteinen asia, jos ihminen sitä itse haluaa, myös työnantajille. Eli meillä on tyypillistä suomalaista salattua onnea, juuri josta näin. Kukaan ei sano mitään. Kyllä. Meillä taitaa olla muutama minuutti ehkä. Mä taktisesti seuraavaan keskusteluun vaihdan tuolle tuolelle, jotta mä näin ajan kulun. Mutta vielä lyhyesti, miten ajattelette tämän korona-ajan mahdollisesti vaikuttavan syntyvyyteen? Sitä ei tietysti voida vielä tietää, mutta merkkejä on ollut isoja ja pieniä muutoksia ja myös perheisiin ja perhe-elämään ja arkeen valtavasti vaikuttavia. Jääkö ne pysyviksi ne muutokset ja mitkä niistä jää pysyviksi tai mitkä tilapäisiksi, niin jää nähtäväksi. Mutta mitä ajatuksia teillä on tästä? Mä toivoisin, että sen tyyppiset esimerkiksi talouteen kytkeytyvät tai talouden epävarmuuteen kytkeytyvä niin kuin lasten saamisen väheneminen ei vaikuttaisi niin paljon meillä Suomessa, jossa meillä kuitenkin on tukiverkkoa. Meillä on niin kuin ollut aika joustava tämä siirtyminen nyt tässä kriisin aikaan kaikenlaisten niin kuin tukimuotojenkin varassa. Yksilöiden hyvinvointia on pyritty niin kuin tukemaan, niin mä toivoisin, että tämä ei vaikuttaisi merkittävästi. Ja suorastaan sitä kautta, että jos näitä tiettyjä joustoja nyt tulee pysyviksi käytännöiksi, niin me itse asiassa otettaisiin ne niin kuin kiitollisina vastaan ja voitaisiin toteuttaa niitä meidän toivottuja lapsilukuja. Joo, siis tämä, mä luulen, että tämä toistaiseksi hyvin hoidettu pandemiatilanne Suomessa voi johtaa siihen, että se syntyvyyden laskun loppu, jota nyt nähdään, eli nyt se varovaisesti nousee, niin ehkä se jatkaa sitä tavallaan odotettua niin kuin vähän toipumista. Mutta siinä olisi nyt todella tärkeää, kun tulee taloudellisesti vaikeat ajat, muistaa, että ei leikata lapsiperheestä. Se voi vaikuttaa syntyvyyteen myönteisesti, mutta ennen kaikkea, jos panostetaan väestön hyvinvointiin, jota kaikki täällä kannatti niin hirveästi, niin me tiedetään jälleen tutkitusti, että se, mikä menee lapsiin, se menee väestön hyvinvointiin. Ne lapset tänään on 50 vuoden päästä nämä meidän ikäiset, jotka istuu ja pohtii uutta väestöpoliittista ohjelmaa. Ja tavallaan, et siitä nyt ei saa leikata, ja onneksi ymmärtääkseni hallituksessa on tästä selvä asia. Että vaikka lapsia on vähemmän, niin niitä niin kuin rahoja ei saa siirtää niitä pois. Hyvä. Lämmin kiitos
Anna ja Emma. Nyt vaihdan taktisesti toiselle tuolille ja seuraavaan debattikeskusteluun. Seuraavaksi ruvetaan käsittelemään ikääntyvää Suomea toisesta näkökulmasta. Puhutaan vartin verran hyvin suuresta kysymyksestä, joka kuuluu, pelastaako maahanmuutto vanhenevan Suomen. Tänne tulevat keskustelemaan tervetuloa Eläketurvakeskuksen ennustelaskelmista vastaavan yksikön päällikkö Heikki Tikanmäki ja Keskuskauppakamarin pääekonomisti Mauri Otamäki. Ja me aloitetaan, eikö niin, sillä, että sä vedät pienen johdannon kalvon muodossa meille ja lähdetään sen pohjalta keskustelemaan. Joo, eli tässä on tämmöinen kuvio, missä näkyy seuraavan muutaman kymmenen vuoden ajan ennustettuja työllisten ja eläkeläisten lukumääriä. Toi tummasininen ylimpänä on työllisten määrän ennuste meidän perussyntyvyysoletuksella, ja sitten vaalean sininen on eläkeläisten määrän ennuste siinä samassa. Ja huomataan, että nämä lähestyy toisiaan tuolla niin kuin pidemmän päälle. Ja sitten jos vielä syntyvyys entisestään laskee, niin 2080-luvulla voi hyvinkin olla tilanne, että Suomessa olisi enemmän eläkeläisiä kuin työllisiä. Eli niin kuin hyvin isossa kuvassa tämä on se kehitys, mistä puhutaan. Ja sitten tässä on niin kuin mukana jo nykyisen tasoinen maahanmuutto ja sitten myös niin kuin nousevat eläkkeiden ikärajat. Eli tavallaan niin kuin semmoisia ilmeisiä keinoja on jo aika paljon käytössä. Ja sitten niin kuin, nyt ehkä puhutaan sitten siitä, että mitä tästä pitäisi ajatella ja mitä vaihtoehtoja on. Kyllä. Tosiaan syntyvyys vaikuttaa tietysti olennaisesti ja merkittävästi juurikin meidän eläkejärjestelmään. Kerro meille vielä, että mitkä käytännössä ratkaisuvaihtoehdot ovat? No, tietysti niin kuin tässä nyt on puhuttu näistä väestötekijöistä, niin jos tämä syntyvyys nyt lähtisi syystä tai toisesta nousuun, edes niin kuin lähelle niitä tasoja, mitä tässä väestöpoliittisessa ohjelmassa esitetään tavoitteeksi, niin sehän niin kuin hyvin pitkälti ratkaisisi tätä ongelmaa. Sitten toinen väestötekijä, mihin voi vaikuttaa, on sitten tämä maahanmuutto. Ja eläkejärjestelmä on siinä mielessä onnellisessa asemassa, että melkein mikä tahansa maahanmuutto on positiivista, koska eläke karttuu työstä, mutta toki sit pitää muistaa se isompi kuva, että se maahanmuutto olisi myös koko julkisen talouden kannalta positiivista, niin sitten näiden maahanmuuttajien pitäisi työllistyä hyvin. Ja sitten jos kummassakaan näistä ei onnistuta, niin sittenhän se on vain sopeutuminen, mutta kyllähän se Suomi, missä olisi yhtä paljon tai enemmän eläkeläisiä kuin työllisiä, niin olisi se kovasti erinäköinen kuin tämä nykyinen. Ja kyllä voisin kuvitella, että siinä vaiheessa sitten jouduttaisiin elämään suusäkkiä myöten monessa asiassa. No miten te näette tämän? Onko ainoa realistinen vaihtoehto maahanmuutto ja sen merkittävä lisääminen? No, se on varmasti yksi aika tärkeä osa kyllä, että mun on oikeastaan vaikea nähdä, että se ei olisi yksi osa tätä palapeliä. Se on näin. Et toki sitten se esimerkiksi tämä 1,9 syntyvyystavoite, mikä nyt tässä oli, niin sen kanssa on tavallaan helppo olla samaa mieltä, ja mun mielestä se on hieno tavoite, jota kohti on mentävä. Mutta tavallaan samaan aikaan on muistettava, että Suomi oikeastaan on vähän jälkijunassa tässä tämän syntyvyyden laskun suhteen. Että tavallaan Suomessa on ollut kauhean korkea syntyvyys aikaisemmin, siis 2010 vuoden alussa esimerkiksi, josta se tämä lasku lähti. Ja nyt oikeastaan me ollaan tällaisessa niin kuin jonkinnäköisessä eurooppalaisessa keskiarvossa suurin piirtein, että se olisi niin, näin karkeasti ottaen, että se olisi niin kuin sanotaan, se vaatisi jotain hyvin niin kuin vahvaa ja jotain yhteiskunnassa pitäisi muuttua aika vahvastikin, että me sinne 1,9 lähdettäisiin taas nousemaan. En sano, että se on siis mahdotonta, mutta
se on kyllä iso haaste. Kyllä. Joo, samaa mieltä kuin Mauri, että tavallaan tämä on ollut niin radikaali muutos, tämä syntyvyyden lasku, että jotenkin vaikea ajatella, että se voisi jotenkin yhdestä tekijästä sit löytyä se ratkaisu, vaan että kyllä se jollain painotuksilla varmaan sitten jonkunmoinen yhdistelmä sitten näistä palikoista täytyy olla, eli ehkä syntyvyyden kasvua, maahanmuuttoa, sitten mahdollisesti jonkunmoisia sopeutuksia jollain aikavälillä. Joo, ja sitten vielä oikeastaan en äsken tainnut vastata kysymykseen varsinaisesti, mutta maahanmuuton suhteen, niin kun se on olennainen osa tätä kokonaisuutta, niin siinä on ehkä syytä tuoda esiin myös sitten, että mistä näkökulmasta tätä katsotaan. Et toki maahanmuutto on monella tavalla monessa mielessä kauhean hyvä asia, mutta että jos me katsotaan tätä asiaa esimerkiksi taloudellisesta näkökulmasta, niin silloin totta kai se on se työperäinen maahanmuutto, joka nousee silloin siihen keihään kärkeen. Ja sitten toisaalta, kun me katsotaan niin kun ei lähtökohtaisesti työperäistä maahanmuuttoa, niin sitten taas meidän erilaiset integraatiopolitiikat ja työllisyyspolitiikat, ihan aktiivinen työvoimapolitiikka ja miksei sosiaaliturvajärjestelmä nousee hyvin merkittävään rooliin. Et se on tavallaan tämä koko yhteiskunnan kokonaisuus, mikä se maahanmuuton suhteen vaikuttaa, mutta itse asiassa sehän vaikuttaa myös niin kun tavallaan jo Suomessa olevien suhteen kauhean paljon. Et tavallaan me puhutaan tässä niin kun jättimäisestä kokonaisuudesta ja kaikki vaikuttaa tähän. Kyllä. Jos me ajatellaan, että tähdätään kuitenkin siihen, että kaikki maahanmuutto olisi työperäistä siinä mielessä, että me saadaan kotoutettua ja työllistettyä osa maahanmuuttajista ja toisaalta sitten taas tätä niin kuin työperäistä maahanmuuttoa, huippuosaamista houkuteltua Suomeen, niin mitä te ajattelette, että missä meidän maahanmuuttopolitiikka on onnistunut tai epäonnistunut tällä hetkellä, mitä pitäisi tapahtua? Hyvä kysymys kyllä. No ehkä sitä voi nyt sitten pitää jonkinnäköisenä onnistumisena, että meillä on ollut sitä trendinomaista nousuun nettomaahanmuutossa, niin kuin tässä aikaisemmin on tuotu esiin, että me ei olla enää siellä 2000-luvun alun lukemissa, vaan me ollaan moninkertaisesti korkeammalla maahanmuuton tasolla, ja mun mielestä tätä voi pitää tietynnäköisenä onnistumisena. Tietysti samaan aikaan on sanottava, että voisi se maahanmuutto olla korkeammallakin tasolla ja voisivat ne integraation sanotaan menetelmät varmasti olla paremmin toimiviakin, mutta yhtä kaikki trendi on ollut hyvä ja nyt oikeastaan se kysymys on, että miten me saataisiin sitä trendiä jatkettua ja vielä nimenomaan sillä tavalla, että se työperäisyys kaikin puolin siinä säilyy. Et nyt me ehkä ollaan vähän sellaisessa, niin musta tuntuu, että tulevaisuuteen kun mennään, niin me ollaan vähän tällaisessa niin kuin vakassa vaiheessa ja se ei ole ilmiselvää, että maahanmuutto nousee ikään kuin nykyisillä instituutioilla ja sen takia ehkä tällaisen niin kuin varmuusvaran takia olisi hyvä tehdä vähän enemmän toimenpiteitä, mieluummin kuin vähemmän toimenpiteitä, jotta me saataisiin se hyvä trendi jatkuvaan. Ja tietysti sitten maahanmuutosta, kun puhutaan, niin siinä puhutaan samaan aikaan hirveän monenlaisista eri ilmiöistä. Eli jos nyt katsoo, että minkälaista porukkaa Suomeen on tullut ja miten ne on työllistynyt, niin siellä on eri ryhmien välillä ihan valtavia työllisyyseroja. Eli nämä henkilöt, jotka on ensisijaisesti tullut tänne töihin, niin yllätys, he työllistyy tosi hyvin, mutta että sitten on näitä humanitaarisista syistä tulleita, niin kyllähän ne työllisyysasteet on valitettavan matalia ja maakohtaisista vertailuista ihan niin kuin vastaavia tuloksia sitten, että tavallaan niin kuin, sekin on hyvä pitää mielessä, että mistä puhutaan, kun puhutaan maahanmuutosta, että puhutaanko nimenomaan tästä työperäisestä vai sitten humanitaarisesta ja että ei menisi silleen puurot ja vellit sekaisin. Tämä on varmaan just iso asia, että tällä hetkellä se on niin kovin yhdestä kupista tai ikään kuin kaikki niputettuna samaan, vaikka juuri niin kuin mainitsit, niin siellä on valtavia eroja. Mikä on kantaväestön kannalta maahanmuuton vaikutus työmarkkinoihin ja sitten taas alkuperäisen kantaväestön työllistymiseen? Sä raportissa puit myös tätä. Joo, mä raportissa käyn tällaista kirjallisuuskatsausta tästä aiheesta ja mitä nyt kansainvälinen tutkimuskirjallisuus, mitä se pääasiassa siis on, niin,
niin sanoo, että kun tulee maahanmuuttoa, niin vaikutukset jo maassa oleviin niin kuin kantaväestöön, jos käyttää tätä termiä, on vähäiset. Saattaa olla hyvinkin vähäiset, jopa ihan nollaa. Eli kantaväestön palkat nyt ei merkittävästi siitä keskimäärin muutu, eikä tuota työllisyyskään nyt niin kuin merkittävästi tavallaan muutu. Itse asiassa voi olla jopa tietyissä tilanteissa positiivisia vaikutuksia. Siis maahanmuutolla voi olla positiivisia vaikutuksia kantaväestön palkkoihin tai työllisyyteen. Toki pitää sanoa, että nämä on niin kuin keskimääräisiä tuloksia. Ja keskimääräisyys peittää aina alleen hirveän määrän vaihtelua. Ja niin myös tässäkin tapauksessa, että kyllä tavallaan viitettä on siihen, että kun tulee vaikka työhön maahanmuuttoa, jotka sitten työllistyy, niin tyypillisesti maahanmuuttajat ovat enemmän polarisoituneita niin kuin esimerkiksi koulutustasonsa suhteen, että tavallaan se keskiluokka tai keskimääräiset tyypit sieltä vähän niin kuin puuttuu ja siellä saattaa olla matalasti koulutettuja yliedustettuna ja sitten tällaisia korkeakoulutettuja huippuosaajia yliedustettuna ja siinä käy vähän niin, että ne matalasti koulutetut sitten helposti kilpailee samoista työpaikoista kuin Suomessa esimerkiksi matalasti koulutetut kilpailee, joilla itse asiassa on sitten taas niin kuin kantaväestön suhteen ehkä heikompi työmarkkina-asema kuin sitten taas niillä korkeasti koulutetulla. Ja tästä kyllä seuraa, että tyypillisesti ne tavallaan kustannukset on mennyt enemmän sinne esimerkiksi tulojakauman sinne alempaan päähän. Sitten tässä siellä korkeammassa päässä niin oikeastaan tätä efektiä ei ole laisinkaan, että se kilpailu on erityyppistä ja sanotaan, että jos tulee niin kuin, no esimerkkinä tulisi nyt sitten vaikka jotain lääketieteen tuota osaajia ja niin kuin tutkijatohtoreita tai jotain tämän tyyppisiä ihmisiä Suomeen, niin tavallaan ne ei ehkä kilpaile sillä tavalla töistä, että yksi menettää toinen saa tyyppisesti, vaan se markkina helposti laajenee, jolloin itse asiassa se hyvä ja esimerkiksi tuottavuuden kasvu saattaa laajentua koko yhteiskuntaan. Eli se on hyvin helposti, jos vähän kärjistää, niin pelkästään positiivista maahanmuutto siellä puolella, mutta tosiaan siinä on tällaiset heterogeeniset vaikutukset. Me tiedetään tutkimuksista, että suomalaiset itse asiassa suhtautuu maahanmuuttoon kielteisemmin kuin monessa muussa Euroopan maassa suhtaudutaan. Ja teitä kuunnellessa ei varmaan ole liioiteltua sanoa, että meille, jos me mietitään ei niinkään humanitaarisia syitä, vaan puhtaasti taloudellisesti, niin voi ehkä sanoa, että meillä ei ole varaa yhteiskuntana suhtautua näin kielteisesti maahanmuuttoon. Millaista keskustelua, mä kysyn vielä viimeisenä kysymyksenä, millaista keskustelua me tarvitaan maahanmuutosta, jotta nämä mittakaavat ja ikään kuin asiat olisi järkevällä tavalla pöydällä ja ehkä pystyttäisiin niin kuin vaikuttamaan myös asenteisiin sitten? No ensinnäkin totta kai helppo sanoa, että tietysti mielessä positiivista keskustelua ja vähemmän vastakkainasettelua, jos se on siis siinä määrin, kun se on sitten mahdollista ja totta kai hedelmällistä. Tämä liittyy myös totta kai yhteiskunnan instituutioihin, että ihan hyvin laajasti oli sitten kysymys meidän niin kuin työvoimapolitiikasta tai mistä tahansa muusta, vaikka byrokratiasta näin, niin se pitäisi olla niin kuin mukaansa ottavaa. Ja se pitäisi sitten ikään kuin näkyä myös siinä keskustelussa, että tällä hetkellä se ei ole ilmiselvästi mun mielestä niin, joka sitten näkyy esimerkiksi siinä, että meillä on byrokraattisia pullonkauloja kauheasti, mitä me ikään kuin voitaisiin hoitaa erilaisella järjestelmällä, niin näitä saataisiin purettua, niin mä luulen, että sitä kautta tulisi tällaista niin kuin positiivista virettä. Et tällä hetkellä se on kauhean niin kuin käristynyttä, käsittääkseni se on käristynyttä kyllä ympäri maailman, että Suomi kyllä ei liene mikään niin kuin erityistapaus tässä ja se liittyy sitten taas myös politiikkaan ja politiikan ehkä tyyliin, miten politiikkaa tällä hetkellä tehdään. Et toki tämä on aika monimutkainen, iso megatrendi tällä hetkellä, jota ehkä kyllä, pieni Suomi ja toki isompi kysymys, mitä se on Suomelle koskaan ollut, niin vaikuttaa myös sen käsittelyyn ja siihen, miten suhtautumistapoihin, mitä Heikki sanoi. Niin ehkä jotenkin niin kuin kaipaisi just enemmän semmoista faktapohjaista keskustelua ja mielellään silleen, että käsiteltäisiin vaikka vähän erikseen näitä erityyppisiä
maahanmuuton ilmiöitä, eikä vaan silleen niputettaisi ja suhtauduttaisi tunteella, mutta tämä voi tietysti olla aika utopistinen ajatus tällä hetkellä, mutta tätä tietysti toivoisi. Sitä tahoilla ne voitte kumpikin asemassanne edistää. Kiitos tästä. Debattikeskustelut tai debatit olivat tässä nyt ja seuraavaksi mä pyydän Telan toimitusjohtajan Suvi-Anne Siimeksen pitämään oman kommenttipuheenvuoronsa. Kiitos. Joo, hei kaikille ja lämmin kiitos sekä ensimmäisen että toisen debatin osallistujille. Ajattelin sanoa kommentaarini otsakkeella eläkepolitiikka, LAVS, väestöpolitiikka, puhua muutamasta tavanomaisesta asiasta ja sitten ehdottaa pientä näkökulman muutosta. Tämä, että eläkepolitiikka rakastaa väestöpolitiikkaa, niin liittyy nyt ihan ensimmäiseksi siihen, että sekä eläkkeissä että väestössä on molemmissa kysymys tosi pitkän aikavälin ilmiöistä, asioista, jotka syntyy hitaasti, muuttaa maailmaa varmasti ja vaikuttaa paljon lopussa. Ja lisäksi on niin, että väestöpolitiikka ja kysymykset väestön määrästä, ikärakenteesta ja hyvinvoinnista, ne vaikuttaa ihmisiin ja ihmisten elämänpiiriin ja myös eläkkeisiin ja toimeentuloon vanhana hyvin monella tavalla itse asiassa täysin riippumatta siitä, mikä on se meidän tapa rahoittaa eläkkeitä. Tässä väestöpolitiikan julkaisussa, joka tänään myös on sitten saatavilla, niin tarkastellaan tietenkin sitä, että miten väestömuutokset vaikuttavat meidän nykyisen kaltaiseen osittain rahastoituun eläkejärjestelmään, ja Tikanmäen Heikki on siitä hyvin kirjoittanut ja jotain tässä äskeisessä debatissakin sanoi. On aivan selvää, että se, että kuinka paljon meillä on kussakin ajassa terveitä, työkykyisiä, työikäisiä ihmisiä, niin se vaikuttaa hirveän paljon siihen työnteon määrään ja mahdollisuuteen tuottaa sekä aineellisia asioita että tulevaisuuden eläketurvaa meidän yhteiskunnassa. Ja täällä meidän Suomessa, missä työeläkkeet on osittain rahastoituja ja kansaneläke on lainkaan rahastoimaton, niin sillä on tietenkin iso merkitys, että miten tämä työikäisen väestön määrä kehittyy vuosikymmenestä toiseen ja sikäli eläkepolitiikan ja väestöpolitiikan yhteys on kiinteä. On kuitenkin myös niin, että se väestön määrä, hyvinvointi ja sen ikärakenne vaikuttaa myös hirveän paljon niihin seikkoihin, joiden kautta me voitaisiin jossain toisenlaisessa eläkejärjestelmässä tai oman säästämisen kautta tapahtuvassa vanhuuden varalle varautumisessa meidän asioita hoitaa. Ikääntyvä väestö näyttää tutkimuksien mukaan heikentävän tuottavuutta yhteiskunnassa, vähentävän innovaatioita ja vaikuttavan sitä kautta paitsi talouskasvuun tänään, niin myöskin sitten siihen, että miten eri tavalla tehdyt sijoitukset tuottavat tulevaisuudessa. Ja siksi se tavoitteen asettelu ja ajatus, että meillä olisi yhdessä mietitty ja yhdessä asetetuin tavoitteen varustettu väestöpolitiikka, on ehdottoman tärkeä juttu meidän kaikkien oman tämänhetkisen elämän, mutta yhtä lailla meidän jokaisen väistämättä joskus edessä olevan vanhuuden kannalta. Ja tämä vaikutus on suuri, täysin riippumatta siitä, että miten me päätetään tässä välissä kehittää meidän eläkejärjestelmää. Väestö vaikuttaa, ajan hammas syö meitä jokaista, ja tavallaan tämä väestön vuorovaikutus talouden ja muiden ihmisten hyvinvointiin vaikuttavien asioiden kanssa vaikuttaa olennaisesti meidän jokaisen elinehtoihin meidän kaikissa elämän vaiheissa. No pääosin me nähdään tietysti tämä väestön ja eläkkeen suhde tämmöisenä snadina uhkakuvatyyppisenä juttuna. Meille tosi paljon kerrotaan, että on niinku hirveän huolestuttavaa, kun tämä työikäisten määrä yhtä eläkeläistä kohti niinku menee synkkiin suuntiin. Ja hyvällä väestöpolitiikalla me tietysti noin periaatteessa pyritään siihen, että tämä suhde kehittyisi tulevina vuosikymmeninä vähän myönteisemmin kuin tässä business as usual-skenaariossa. Mä luulen, että tällä uhkapuheella on tietty
merkitys yhteiskunnallisessa päätöksenteossa, että me ollaan vähän tämmöisestä massan hitaudesta kärsiviä ja ilman niin kuin lamaannuttavia uhkia, niin me ei aina saada aikaiseksi päätöksiä. Ja mä nyt sen takia sallin sen, että poliitikot ja muutamat muut niin kuin usein puhuu kielteisesti näistä jutuista. Mut koska tämä väestöasia vaikuttaa meidän kaikkien elämään meidän tämänhetkisestä iästä riippumatta, niin ja koska tämä parempi, ainakin hyvinvoivempi maailma niin kuin vaatii tekoja ja tekemistä ja fiiliksiä meiltä kaikilta, niin mä ajattelin, että me voitaisiin ehkä ajatella tätä asiaa toisin. Siis en halua kiistää tätä faktaa, jolta siis maailma näyttää, ja olen samaa mieltä Heikin kanssa, että tämä faktapohjainen keskustelu on tärkeää. Mutta jotta maailma näyttää sellaiselta, että meille tulee fiilis, että me voidaan vaikuttaa asioihin, että meidän unelmilla voisi olla vaikutusta politiikkaan ja yhteiskuntaan, niin kannattaisi ehkä ajatella tätä asiaa näin. Ajan kulu on juttu, joka on totta meidän jokaisen elämässä. Me tehdään kaikki meidän havainnot tässä ja nyt. Me ollaan nyt tämän ikäisiä, mä oon 57, joku toinen on 42 ja joku on 17 ja joku on 2 vuotta. Ja ihmisenä me ollaan niin kuin kiinni siinä situaatiossa, jossa me kulloinkin ollaan. Me nähdään vaan se, mikä on just nyt olemassa. Mutta sitten on kuitenkin myös niin, että siihen asti kunnes me kuollaan jonain päivänä, niin me mennään eteenpäin siinä ajassa. Meillä on erilaisia vaiheita, erilaisia rooleja elämässä. Ja jos me halutaan edistää väestön hyvinvointia, mahdollistaa sitä, että ihmiset kykenisivät hankkimaan haluavansa määrän lapsia, että ihmisillä olisi eri elämänvaiheessa ainakin se yksi hyvä ihmissuhde, mielellään useampia ihmisiä, joihin he voi luottaa, joilta he voi saada apua ja jotka voi tuottaa heille iloa ja joille he itse voi tuottaa iloa, niin on aika tärkeää ymmärtää se oma ajassa vaihtuva paikka siinä elämän helminauhassa, jossa ollaan ensin lapsia ja nuoria, sitten nuoria aikuisia, vähän aikuisempia aikuisia, keski-ikäisiä ja lopuksi vanhoja. Ja ymmärtää se, että se aika kuljettaa sitä meidän yksilöllistä kapselia eteenpäin ja ehkä hyvää väestöpolitiikkaa ja hyvää eläkepolitiikkaa tehdään sillä tavalla, että me tunnistetaan paitsi oma tämänhetkinen roolimme tässä ketjussa, niin myös se rooli, mikä meillä itse kullakin on tulevaisuudessa ja mikä meidän mahdollisilla lapsilla tai lapsenlapsilla on tänään. Ja sen takia minusta on tärkeää ajatella, että kun resurssit kiristyy väestöltään ikääntyvässä Suomessa, missä julkinen talous on haastavassa tilanteessa, niin me kuitenkin muistettaisiin miettiä niitä kohdentamispäätöksiä pohdittaessa sitä, että mikä on se tämän ajan helminauhan ja meidän itse kunkin ajassa vaihtuvan roolin kannalta fiksu resurssien allokaatio toisaalta lasten ja nuorten, toisaalta työikäisten ja lopulta niiden keskenään hyvin eri-ikäisten eläkeläisten välillä. Maailma ei muutu paremmaksi ja ystävällisemmäksi sillä, että me otetaan tämän päivän joltain ikäryhmältä ja lytätään jollekin toiselle, jos me ei samalla ajatella sitä, että mitä muita vaikutuksia tällä siirrolla on. Ja sen takia mun mielestä tämä eläkepolitiikka, LAVS, väestöpolitiikka on niin kuin olennainen juttu, että nämä ajassa etenevät asiat, jotka koskettaa monia ihmisiä yhtä aikaa ja jotka riippuu lukemattomista yhteiskunnassa samanaikaisesti tapahtuvista asioista, niin nämä oikeastaan saadaan musta hyviin maaleihin nämä politiikan tavoitellut muutokset vaan sillä, että maltetaan luottaa faktoihin, mietitään kuitenkin, mitä muitakin näkökulmia kuin se tämän hetken situationaalinen näkökulma kuhunkin asiaan on olemassa. Lämpimästi kiitän Väestöliittoa siitä, että me saatiin tehdä yhteistyötä tässä asiassa, kaikki tämän kirjan kirjoittajia ja myöskin tämän tilaisuuden järjestelyissä mukana olevia. Ja nyt taitaa olla tilanne se, että joillakin muillakin olisi vielä mahdollisuus avata sanaista arkkua, mutta kiitos minun puolestani. Lämmin kiitos Suvi-Anne. Mä luulen, että ainakin osa osallistujista nappasi tästä kuvan ja laittaa sen huoneen taulukseen. Hieno puhutteleva puheenvuoro. Sitten meillä olisi vielä viimeinen 10-minuuttinen käytettävissä yleisökysymyksiin. Lähdetäänkö liikkeelle striimin kautta ja verkon kautta tulleista vaiko täällä läsnä olevien kysymyksistä?
Olisiko jollain nyt heti kättelyssä joku kuuma polttava kysymys, joka haluaisi tuoda esille? Annalla on polttava kysymys. Minusta olisi kiinnostavaa kuulla esimerkiksi Maurin ajatus tästä ministeri Vanhasen uudesta aloitteesta, että sähän puhut siinä luvussa siitä, että pitäisikö Suomessa niin kuin tietoisemmin rekrytoida tietynlaisia osaajia ja mikä olisi hyvä tie siihen. Ja nythän tuli aika konkreettinen uusi aloite. No mun mielestä siis lähtökohtaisesti tämä oli tosi hyvä idea ja vähän samaa suuntaista, mitä tuossakin raportissa ehdotetaan, että on ikään kuin nopeutettuja prosesseja silloin, kun on selkeät perusteet, jolloin me saadaan niin kuin targetoitua sitä esimerkiksi tuottavuuden kasvua paremmin sitten Suomeen. Et Vanhasen ehdotushan oli tämä, että tehdään tällainen pikalinja, jossa jopa niin kuin vaikka kahdessa viikossa saataisiin sitten tällainen huippuosaaja tulemaan Suomeen, että se byrokratia ikään kuin jätettäisiin sitten tavalla tai toisella sitten siinä sivun. Ja se on aivan erinomainen ehdotus. Toki vähän tämän suuntaisin jotain jo on, mutta niin kuin joka tapauksessa hyvä idea. Sitten mä en ole varma, miten se opettaa yliopistossa tai kontribuoi yrityselämään tämä, niin miten se liittyy siihen, että sanoisin, että se on hienoa, jos tämä huippuosaaja vaikka opettaisi yliopistossa tai osallistuisi yritysten toimintaan mahdollisimman paljon, mutta tietenkään tällaista ei voi vaatia, vaan että se olisi niin kuin vapaaehtoisuuden pohjalla. Mutta yleensä kun tällainen sanotaan nyt joku tuota noinaan, avainhenkilö tulee Suomeen, niin kyllähän hän silloin lähtökohtaisesti yleensä kontribuoi aika vahvasti silloin just sillä tavalla, kun me oikeastaan haluttaisikin näin maahanmuuttopoliittisessa mielessä. Olisiko sitten verkon kautta tulleita? Joo, mä voisin ottaa täällä tällaisen poiminnan, että mihin unohtuivat nuoret miehet? Liian iso osa nuorista miehistä on hukassa osallistumisessa yhteiskuntaan. Aikaa saattaa mennä vain lähinnä kuulokkeet korvilla internetissä. Liki 20% nuorista miehistä ei edes halua armeijaan. Kouluissa enemmistö on nuoria naisia. Jos on hukassa tuolla tavalla, tuskin on ajatustakaan hankkia lapsia. Nuorista miehistä on puhuttu tässä väestöpolitiikan yhteydessä aika paljon, mutta olisi kiinnostavaa kuulla tähän varmaan joku kommentti. Olisiko Anna oikea henkilö vastaamaan tähän vai Eija? Joo, kiitos. Aika haastava kysymys, koska nythän on juuri tämä, tiedetäänkin, että miehet näissä, miksi ei suunnittele lapsia, niin sielläkin sanovat, että heillä on vaikeampi tämä parin löytäminen, kumppanin löytäminen, kun naiset ei aseta sitä niin isoksi haasteeksi. Ja jos nyt ajatellaan ihan näin lähtökohtatasolla, niin se iso juttuhan tässä kestävässä kehityksessä on, että ketään ei jätetä. Ja silloin meillä on tärkeää just tunnistaa yhteiskunnassa, kaukin omissa yhteiskunnissamme, että ketkä ne on ne ryhmät, joita ei pidä jättää. Ja pojat on varmaan sellainen ryhmä, jossa on juuri tällaista ääriilmiötä. Että siellä on ikään kuin, että kun on puhuttu tästä poikien koulumenestyksestä, on sanottu, että on toisaalta hyvin paljon, hyvin erittäin menestyviä ja sitten on tätä toista päätä, eli ei asetu tähän niin tasaisesti kuin tytöt. Ihan helppo siihen ei ole vastata, mitään sellaista ihmelääkettä ei ole. Yksi ehkä lähtökohta on se, että poikien pitää saada kasvaa omiksi itsekseen, eli saa kehittyä niin kuin se, että miehen kuva on niin väljä, että se kukin poika löytää sen oman linjansa. Ja sitten mitä tulee tähän pelaamiseen, niin siinä Väestöliitolla on tällainen uusi aloite, joka on Anna Rutschirkin, joka on meidän tutkimuslaitoksen vakinainen
johtaja nyt vähän lainassa tuolla valtioneuvoston kansliassa, niin Anna, hän on ollut tämmöisessä hankkeessa myös, jossa on haettu tätä digitaalisen hyvinvoinnin uutta mallia. Ja se voisi olla sellainen alue yksi, millä päästäisiin poikien todellisuuteen kiinni, että meillä on niinku tullut uusi väline, vähän niin kuin olisi keksitty joku uusi aine, eikä heti tiedetä, miten se vaikuttaa. Nyt me on keksitty tämmöinen uusi hieno väline, ja vasta kun se on pitempään käytetty, niin huomataan myös ne haitat. Että miten me päästään näihin haittoihin kiinni, niin digitaalisuus tukee hyvinvointia, ei haittaa sitä. Et pelaamisesta eittämättä on hyötyä monilla alueilla. Alueilla, jos siitä tekee, mutta jos se menee ikään kuin ainoaksi elämän sisälläksi, niin sitten se on jo paljon vaikeampaa pysyä yhteiskunnassa mukana. Siis ei mitään helppoa vastausta, mutta otetaan työllistä. Monisyinen, todella vaikea kysymys. Sitten on varmaan yhdelle kysymykselle vielä aikaa. Löytyykö salista kuka vai mennäänkö? Niin. Kysy. Janne on siellä kysyvän näköinen. Kiitoksia, Janne Pelkonen, työeläkevakuuttaja Telasta. Mua kiinnostaa parhaat esimerkit ja käytänteet. Mä kysyisin Emma Terämältä, niin kuntatasolla onko olemassa kuntia, jotka on pystynyt kääntämään voitokseen tämän väestökehityksen syntyvyyden osalta? Ja sitten mä kysyisin Maurilta, että miten sä näet valtiotasolla, missä on harjoitettu onnistunutta työperäistä maahanmuuttoa. Nyt täytyy sanoa, että mä oon tutkimuksessani aika paljon käyttänyt sellaista aggregaatti-aineistoja, jossa nimenomaan on oltu katsomatta kuntarajoja, vaan on katsottu kaupunkimaisia versus maaseutumaisia alueita. Ja näiden alueiden suhteen, jos ajattelee, niin kuten tässä keskustelussa kävi ilmi, niin oikeastaan kaikki on tällä hetkellä vähän häviäjiä. Mutta sitten yksittäisten kuntien osalta niin tietenkin löytyy muunlaisiakin esimerkkejä, että kyllähän niin kuin kaupunkiseudut houkuttaa nuoria ja nuoria aikuisia ja hyvin koulutettuja, kuten tässä mainittiin. Ja sitä kautta tietenkin, jos ne nuoret naiset, myöskin naiset on yliedustettuna muuten kaupunkiasujissa, erityisesti siellä hyvin tiiviillä kaupunkialueilla, niin kyllähän sitä kautta periaatteessa on niin kuin se potentiaali nimenomaan siihen niin kuin korkeampaan syntyvyyteen. Mutta on nimenomaan potentiaali, joka sitten niin kuin realisoituakseen tarvitsee sen turvallisen tunteen ja sen tulevaisuuteen niin kuin luottamuksen. Mutta ihan semmoisia yksittäisiä kuntia en ehkä tässä osaa nimetä. Toki meillä on Länsi-Suomessa tiettyjä kuntia, joissa syntyvyys on paljon korkeampi kuin muualla Suomessa. Onhan se fakta, että myös niin kuin yhteisön arvot ja tämän tyyppiset uskonnollisuus ja muu vaikuttaa edelleen lastensaannin määrä. Kiitos kysymyksestä ja Janne ja se on todella vaikea kysymys niin kuin tiedätte, eli kysymys oli niin kuin parhaita esimerkkejä maailmalta ja kysymyksen vaikeus johtuu toki siitä, että kaikki yhteiskunnat ovat omanlaisia ja sen takia niin kuin mitään yksittäistä mallia ei oikeastaan voi tuoda sellaisenaan Suomeen, vaan Suomen pitää ikään kuin löytää se oma maahanmuuton kokonaisuutensa. Et erilaisia niin kuin lähestymistapoja toki on tosi paljon maailmalta. Voidaan niin kuin ajatella vaikka Yhdysvallat siinä mielessä, että Yhdysvallat on sellainen taloudellinen powerhouse, joka niin kuin vetää jo itsessään hirveän paljon erilaisia ihmisiä ja erityisesti erityisasiantuntijoita, kun sitten taas siellä on tällaisia niin kuin huippuosaajien hubeja useammassakin kuin yhdessä paikassa Yhdysvaltoja. Sitten toisaalta voidaan ajatella enemmän tällaista niin kuin valtiolähtöisempää järjestelmää, niin kuin vaikka Kanadassa, kenties Australiassa, näin edespäin, jossa sitten tavalla tai toisella sitten ränkätään
ne maahanmuuttajat, ja näin me saadaan, tai he saavat ikään kuin valikoitua sitten sellaista väkeä maahan muuttamaan, joita he sitten siinä niin kuin yhteiskuntapolitiikan lohkolla haluavat, ja se tuntuu toimivan, mutta Suomi on pieni maa, meillä ei ole niin kuin tällaista ikään kuin mahdollisuutta, kun vaikka Kanada ottaa, niin tavoittelee 300 000, kun se luku suurin piirtein on, niin se on niin iso luku, että tämä tietysti on niin kuin ihan mahdoton juttu, mutta Suomen pitää vaan sitten löytää se oma settinsä, mutta niin kuin lopulta in the end, eikä se ensimmäinen juttu on vaan tehdä siitä yhteiskunnasta maahanmuuttaja myönteinen. Ja ikään kuin jos ei se onnistu riittävän hyvällä tavalla, niin sitten ikään kuin se kaikki, mitä sen päälle tehdään, on vähän niin kuin, ei nyt turhaa, mutta vähintäänkin tehotonta. Ja tämä on se ensimmäinen jo, missä mun mielestä Suomessa on kuitenkin kehitettävää. Oli se sitten aseteiden tasolla, jotka toki ovat kehittyneet suotuisempaan suuntaan vuosien saatossa, tai oli se sitten niin kuin julkisten järjestelmien suunnassa, jotka antaa kuitenkin signaalia sinne ulospäin, että millä tavalla me tahdotaan saada ulkomaalaisia erilaisia ihmisiä tänne, ja siinäkin on vallan paljon niin kuin petraamista mun mielestä. Et siinä mielessä Matti Vanhasen tämä näinkin konkreettinen ehdotus oli mun mielestä niin kuin hienoa, että se on nyt valtiovarainministeriö esimerkiksi sanoo näin suoraan tämän asian. Tämä on hurjan positiivinen asia tässäkin tilaisuudessa. Kiitos. Lähdetään kulkemaan kohti konkretiaa. Kiitän lämpimästi yleisöä salissa ja siellä kameran toisella puolella. Kiitän kaikkia puhujia, keskustelijoita hyvistä näkökulmista ja näkemyksistä. Ja tämän tilaisuuden tallenne tulee myöhemmin nähtäväksi, ja Väestöliitto ja Tela ovat sitä luvanneet kanavissaan jakaa. Ja itse raportti, kiitos sekä Väestöliitto että Tela kattavasta, todella paksusta raportista, joka on, kuten Matti Vanhanenkin totesi, niin tuo hyvin järjellisiä ja tutkimuspohjaisia argumentteja isoihin kysymyksiin. Se käsittääkseni löytyy paitsi fyysisesti ostettavana kappaleena myös ladattavissa verkosta Väestöliiton sivujen kautta. Tähän päätämme tämän tilaisuuden. Kiitos.